Nyt olisi tarkoitus kysyä kaikilta ihmisiltä, mikä on RTF. Mistä on lyhenne RTF? Ei mitään haju. Mitä? Veikatkaa, mistä voisi tulla? Right to face. Liittyy sitäkin urheiluun. Ei. Heitä jotain. Mistä voisi tulla? Bändi. Uskontoa. Joo, uskontoa. Ei mitään. Musiikkityyli. Joku genre. Ei. Mistä teillä joku aate? Selkeesti on. Jos mä nyt katson teidän niinku ikää ja näköä ja... Vaikee. Mistä tulee lyhenne RTF? Ei mitään haju. Ei mitäänkään sitä haju. Veikkaa mihin se liittyy. Mitä ideaa? Mihin se liittyy? Ruotsi. Pystyttekö veikkaamaan? Osaatteko veikata, että mihin liittyy? Ei mitään. Saa heittää ihan mitään. Tuli heti semmonen mieleen, mitä ei tätä veivät Osaaks kertoa, mistä tulee lyhenne RTF? Ready to fuck. En mä tiedä yhtään. Mikä tää vois olla? Joku seura tai joku. Mikä on RTF? Ei mitään haju. Veikkaa jotain. En mä tiedä. Can you guess what is RTF? Microchip. Se on joku lyhennys jostain. Hyvä arvaus. Ei. Joku tämmönen. Paitsi tosta viimeisestä kirjaimesta. Vitti sanoa. Saa veikkaa ihan mitä vaan. Saa veikkaa ihan. Armeija. Tai mikä tää on? Tai mihin tää liittyy? Porissa ollaan, niin tuo nuoret miehet liikenteessä on joku Race Team Finland. Ensimmäinen kirjan heittää. Jos on PT. Se me tiedetään. Ei tiedä. Liittyykö se johonkin? Sulla on ainakin ristihaulas. Liittyykö se johonkin tällaiseen? Oot nyt se riste helvettiä hoi. RTF. Mulla ei tule mitään. Ei mitään hajuakaan. RTF. Veikkaa jotain. Joku yhtiö. Mä tiedän. No kerro. Rooftop Festival.